ei 3 kuukauteen videota. Voi vittu. Ja no niin, morjesta kaikki, Isomobiili on tässä ja nyt on niin hyvin pitkästä aikaa tehdään vlogia ja syy on sen takia, että miksi mä en nyt tehnyt vlogia, on sen takia, koska mä en oo tehnyt paljon tolle mobiili Jonnellekaan tai mun pääkanavallekaan nyt tehnyt paljon videoita ja nyt sinne on taas hetkeen tullut videoita, joten niin mulla on nyt ollut vähän tässä kiikon kaaku, että mä yrittäin, että koska mä en ole kummallekaan kanavalle nyt hirveästi jaksanut tätä videota. Joten mä nyt ainakin tässä nyt ajattelin tehdä tän uuden room setupin, koska tää on pikkasen muuttunutkin tää mun huone ja kaikki nää pelihommelit ja tämmöset ja tommoset jännät muut asiat. Joten niin kuin huomaat, tässä mun takana ovi, niin kuin aina. Ja tossa on seinä, joka ei ole vieläkään valmis. Tässä on tää nurkkaus, tässä on tuoli ja tässä on tää mun joku jännä asia, en nyt jaksa ottaa sitä. Niin sitten tässä oli ennen tää niin se melkein samanlainen homma kuin tämä tässä näin, mutta siinä on niinku semmoisia 4 aukkoja, että niinku se pystyy laittaa pelejä ja kaikkea muuta roinaa, niin se on nyt siirretty tämän oven taakse tähän näin. Siinä on muuten Dead Space 3, helvetin hyvä peli. Noin, ja sitten niin se on siis siirretty tohon. Ja nyt tähän on siirretty tämmöset pari lisää. Ja tässä on tää mun verkkokauppa.com. Mikä nyt paketti, mikä on kanssa tässä on toi pöytämiki paketti, mikä sitten toi popfilteri. Tässä on joku tämmönen pieni hyllykkö. Tää on musta, tää on maalattu. Tässä on mun joku auto, tässä on mun joku, olisiko kakkosella tehty laiva. Tässä on tämmönen mun koulussa tehty, vitosella tehty, mikä tää on, kaappi, joku tämmönen. Ja nyt tuonne pystyy laittaa pelejä ja tuohon pystyy laittaa myös pelejä. Mutta tätä mä en siis käytä nyt. Ja tässä on mun uusi lamppu, tässä on joku tämmönen jännä pistorasia paskahommeli. Tossa on mun kännykän laturi. Tässä on taas nämä hommelit. Taulu, muumeja, taulu ja tekoverta, jota en ole vieläkään käyttänyt. Hienoa. Joo, se on pysynyt, en mä oo sitä yhtään käyttänyt. Sitten on tää mun sänky, joka on niin ihanan sotkuinen ja tossa on toi hieno reikä. Juu. Sitten jatketaan. Tässä on tää mun sähköauto, mikä tää on kanssa. Tässä on kamerajalka, tai no kaukoputken jalka, kaukopiipun jalka, mutta se on nyt kamerajalka mulle. Tai ei enää, mutta oli. Anonyymimaski, joka laitetaan siis vittu. Päähän näin. Niin mä oon anonyymi, kukaan ei tunnista mua. Joo, jatketaan. Joo, elikkä semmonen. Sitten joku laiva. Ai niin joo, mä unohdin näin näyttää. Elikkä nyt kun mä tykkään näin aika paljon sinisestä, mun äiti ostaa tämmösiä laivameininkiin sopivia asioita. Tässä on tämmönen mikä tää on? Pelastusrengas, jos lukee Welcome Aboard. Sitten tässä on tämmönen ankkuri tai mikä tää on, ja sitten siihen on laitettu tämmönen sininen pallo tohon noin. Joten kyniä, setämiehen viikset, se vihdoinkin ajone, kyllä. Ja tässä on kun mä harrastan amerikkalaisella jalkapalloa samassa joukkueessa nimeltä Staffed, tai Vantaan Taft, niin tässä on niin kuin F-junnuja tai U11 tai U13 junnuja kuvat. Tässä olen minä, mutta mä en nyt ala näyttämään niitä ihan kunnolla. Sitten tässä on joku tämmönen kypärä, jonka mä tein joskus tosi pienenä. Että mä yritin, tai joskus olisiko 1-2-luokalla, mä yritin tehdä tästä halokypärä, joten niin, tämmönen hieno tykinkuula mies, paska mikä on kanssa tämmönen. Sitten toinen tykinkuula, tämmönen paska uusi hommelimies. Tää on ihan uusi, tää ostettiin jo tämä ostettiin tänä vuonna. Taskulamppu, toinen taskulamppu ja kyniä. Ja tässä on siis nämä mun vanhat nallet. Tää, jonka mä löysin, oli liikuntaa ja oli suunnistusta. Tämän mä löysin metsästä puusta. Tää taitaa olla niinku puussa kiinni. Tää oli niinku puussa kiinni silleen niinku tolle. Niin tämän mä löysin, tää on mun mielestä joku varsijouse nuoli tai joku tommonen. Oho, mikä se täällä on? Joo, ja tässä on hylsyjä, jota mä löysin myös sieltä samasta metästä. Minun
lasit, jota mä ikinä käytän. Oh, hey, it's me, hello. Hello there. Hello, hello. It's me. Hello. No, kiviä, en tiedä miksi. Vanha kamerajalka, jota en enää käytä. Penkki. Kyllä, se on penkki. Se on kyllä, niin kuin näette tästä, jos näette. Niin tää on ihan... Näkisittekö? Jos näette tosta noin, tuo ihan tommonen röpelöinen tosta noin. Niin se on vähän tuohon pöydän kulmaan mennyt. Ja sitten mennään tähän itse gaming setupiin ja niin me näytän sitten noin kaikki tän pelisetupin yllä olevat asiat sitten tän gaming setupin jälkeen enemmänkin. Tässä on näitä gaming tai pöydän sivutöitä ekaksi. Eli tässä on tämmöiset lasit, jotka mä löysin jostakin koululta. Ja sitten niin oli silleen vittu, mä otan nää mukaan sitten. Näissä oli kyllä, nää aurinkolasit, mä vahingossa sitten, mä yritin rikkoa nää, mutta sitten niistä lähti nää, mitkä nää lasit tästä, tai mitkä nää on tää linssit, tai mitkä ne on kanssa, niin sitten mä olin, vittu, tästähän voisi olla hyvää johonkin videoihin. Lompakko, kännykkä, ei ole enää Nokia Lumia, koska se meni rikki. Ja mä kerron sen hieno tarina, että se meni sen takia rikki, koska mua ärsytti. Me oltiin siis hippaa niinku, tai semmos vähän, tai me kutsutaan sitä zombihipaksi, mutta oltiin hippaa. Koulussa ärsytti, heiti se kahdesti maahan. Eka kerta oli silleen, että joo, ei mitään, heiti jonnekin puskaan tai jonnekin. Sitten toka kerta heitä niinku, kun siinä oli ne mitkä nahkakuoret tai semmoiset nahkakuoret oli, niin mä oli silleen niinku, otin se käteen, heiti sen hiekalle, se niinku aukesi se hemmetin läppä siitä. Meni näyttö edellä siihen ja sitten se niinku näyttö meni paskaksi eikä se enää toiminut. Joten mä sain tämän minun vanhan kännykkäni takaisin. Ja tossa on muuten Team Scorpionin tarra. Ja sinänsä mä oon iloinen, että mä sain tän, koska tää on mun mielestä paljon parempi. Mutta mä halusin silti mun vanhan Nokia näppäin kännykän. Joo. Tässä on tämmönen Jaksin buildi, loli ja hommeli. Tässä on jotkut 5 sanat. Tässä on Master Yin buildi. Joo, tää on lolia, mutta me jaksetaan ajatella. Pöytämikin tämmönen kuljetuspaska, mikä toi on kanssa SodaStream tämmönen pullo, koska juon SodaStreamillä tehtyä jaffaa tai fantaa, miksi sitä haluaa sanoa. Nappikuulokkeet, joku paskapurimaa perseestä, mikä linkkariko tää on vai mikä shaipa tää on, joku Janne. Napalmin alle ja niitä on vieläkin ja näitä Blair's Days Ray Buffalo Wing. Sipsejä. Noista piti tulla video, mutta mä en ikinä ole julkaissut sitä, joten niin, katsotaan nyt julkaisesta sitä vielä ikinä. Sitten GoPro on tämä helvetin, että sen pystyy laittaa päähän. Sille mä pystyn kuvaamaan sitä päässä. Joo, että anteeksi tosta niin GoProsta näin loppu akku, joten mä joudun sitä hetken ladata, joten niin jatketaanpas. Elikkä se mihin me jäätiin, elikkä tää oli joku GoPro vaska. Sitten tämä, tää on joku, mikäs tää oli? Tää oli joku muistitikku, joo, muistitikku. GoPro laturi, tai no mikä, USB-pihva, siellä on toinen. En tiedä mistä mulla on toinen tullut. Ja nyt päästään tähän gaming setupiin. Niin kuin ekana huomataan, niin tässä on mun pöytämikki. Otanpas tää popfilteri edestä, noin. Tässä on, eli tässä on pöytämikki. Samsung Senla 1 USB Studio Condenser. Oi vittu kun tulee hikkoja melkein. Niin. Tää on ihan helvetin hyvä mikrofoni tai pöytämikki mun mielestä. Että jos haluatte halvalla hyvän pöytämikin, niin ostakaa tämä. Että ei maksa paljon, 66 € vaan. Mutta kaikki nämä pöytämikit, kaikki kuljetukset ja nämä, niin siinä yhteensä tää maksoi sitten yli 100, joten niin. Ja nyt huomaatte, että niin kun mulla oli ennen se Microsoft Sidewinder X4 niin pelinäppäimistö eipä ole enää, koska siitä meni Shift ja Caps Lock meni silleen kököisesti, että välillä ne toimii ja välillä ne ei toiminut, joten niin mä jouduin vaihtaa tähän pöytäkoneen mukana tulleeseen näppiksen, mutta tällä mä pärjään vielä siihen asti, kun mä ostan uuden näppiksen. Juu, ja niin, tässä on kuulokkeet. SteelSeries Siberia V1. Ja tää on vähän tommonen tässä on vähän jänniä asioita. Ja niin, hiirmattona on SteelSeries jokin, se joku 10, olisiko hiirmatto. Ja nytten
te, jotka ette välttämättä tiedä, suuri osa ei välttämättä tästä, niin kuin, ketkä mua katsoo tai on tilannut, niin ei välttämättä tiedä, että mulla on ollut jo pitkä aikaa, melkein jo vuoden, semmonen pelihiiri nimeltä se Razer Naga Mountain Special Edition. Special Edition. Eikö oliks se? Razer Naga Mountain Special Edition. Taisi olla, joo. Elikkä tämmönen mulla on ollut käytössä, mutta mä aion ostaa varmaankin uuden tässä. Varmaankin ehkä tälläkin viikolla, ehkä jo yli huomennakin voisi ehkä ostaakin jo. Koska mä en kerro mikä se vielä on. Mutta kun tässä on nämä 12 sivunäppäintä. Joo, nämä on hyviä joille tai Vovin pelaajille ja tämmöiselle loli, tai tämmöiselle kunnon Vovi ja Loli ja tämmöiselle muiden Dota-pelaajille tai kelle muille tahansa. Mutta kun mä en tarvii näitä ollenkaan, niin mä aion ostaa uuden ja mulle sopivamman ja mulle sopivamman pelihiiren, niin jossa ei ollut näitä, jossa ei ole 12 sivunäppäintä, mutta siinä on 2 sivunäppäintä. Sanoinko mä nyt oikein, en mä tiedä. Mutta muuten tää on ihan helvetin hyvä. Tää on hienot värit, vuorisesti punainen on mun sinne ja punainen on mun lempparivärit. Muutenkin tää sopii mun käteen tosi hyvin. Että kunhan tässä ei olisi vaan näin monta sivunappia, niin sitten taas aivan mahtava. Siinä on kajarit. Ja tässä on webcam, joo. Webcam, tää on Microsoft Livecam HD 3000. Vittu, mun pitää katsoa. Löytyyhän se täältä se paketti? No vittu, eipä löydy. Täältä. Niin, täällähän tää on tää näppis. Ja muutenkin mä vähän korjauttelin, niin siitä katkesi tämmönen. Ja sitten siitä Spaceista meni semmonen jännä paska pois sieltä alta, kun mä ruupasin kaikki ulos. Täällä on nämä vanha kulkeet. Tässä on muuten tää Razerin paketti. Siinä vanha lompakko. Täällä on tämä Razer Zone hommeli. Täällä. Microsoft Livecam HD 3000. Tää on ihan HD-laatuinen ja kaikkea muuta kivaa. Oho. Joo. Ai niin. Näytöstä mä en oo yhtään varma mikä tää on. Vittu, käydään mulle katsomassa. Ei vittu, väärä valo. Anteeksi tosta muuten taustavelusta. Mikäs tää nyt on tää? Vittu. Tää on Asus VE247 LCD monitor. Onko se nyt? VE247 LCD monitor. Joo, elikkä VE2 mikä 47 olikaan, en minä muista enää, mutta mä kirjoitan varmaan sen tohon ruutuun sitten. Tai tähän ruutuun kirjoitan varmaan sitten. Mikä se oli, koska en nyt taas muista sitä. Elikkä tämmönen, mutta siinä huomataan tämä minun työpöytää kaikki taustakuvat, että joo, tässä on Windows 8, joo, ihan paska, mutta täällä on kaikkia pelejä, Osu, paras peli mitä mulla on nyt tällä koneella ikinä ollutkaan. Sitten tämä taustakuva, ai että. Elikkä se on mun lemppari animesta nimeltä, tai lemppari ohjelmasta tai tämmöstä muutenkin nimeltä se Kill la Kill. Ja toi on se päähenkilö, Ryoko Matoi. Ja älkää ihmetelkö, jos se on vähän tämmönen paljastava tämä. Tai tätä taustakuva on vähän paljastavaa, mutta se anime liittyy siihen, että se on vähän helvetin hyvä anime, niin. Se liittyy siihen, että se on aivan paras anime ikinä. Joo, mutta niin. Semmonen on toi mun taustakuva tämmönen. Paras taustakuva ikinä, paras anime ikinä, parhaat asiat ikinä, siihen koko hommalit, parhaat biisit ikinä. Joo, mutta niin. Sitten näytään tää mun ylänurkkaus ja tää voi olla ehkä pikkasen outo. Silleen niinku normaali mille 12-vuotiaalle pojalle, en tiedä. Mutta täällä nähdään ekaksi, että täällä on pelejä. Tässä on Half-Life 1. Vittu toi muuten näkyy, ei saas näyttää. Joo. Noin. Half-Life 1. Vittu, tää on mun lempparipeli. Tää on aivan alkuperäinen, mutta CD ei ole alkuperäinen. Tai levy ei ole alkuperäinen, koska me hukattiin se, mutta joten me jouduttiin joskus vuonna Nakki ja Purno Music kopioida se tolle levylle. Ja emme pystytään pelaamaan, tuo on ihan alkuperäinen. Joo, siinä on Frontlines Fuel of War, joka ei toimi, tai meillä se saanut toimimaan, mutta sitten se on jotenkin paskaa. Star Wars Republic Commando toimii, en tiedä miksi. Miten se toimii uutta peliä paremmin, en tiedä. Windows 8, Mass Effect, oon pelannut läppärä, mutta tällä koneella en ole saanut toimimaan. Amnesia The Dark Descent, ihan helvetin hyvä peli.
Ja toi ihan niinku, mulla on se siellä tälle Call of Duty 4 Modern Warfare. Mä nyt tiedä, aika paska. Ja sitten Call of Duty Modern Warfare 3. On sekin aika paska, mutta multiplayer nyt on ihan menettelee. Tai ihan perushyvä. Mutta on nyt, ette arvaa millä hinnalla mä sain ton Anttilta tai Sellon. Espoon Sellon, ottakaa. Elikkä mä sain ton Espoon Sellon Anttilasta sain ton MV3 10 PClle. Sitten mä olin silleen, vittu, tää on pakko ottaa. Joo, mutta sitten tässä on tämmösiä lentokoneita, joku ilmanrakasti. Mutta sitten näytää tää mun energiajuoma tölkkikokoelma, joo, elikkä täällä on siis Mad Rock Energy Drink, tämmönen iso. Sitten on Burn, Lemon Ice, Burn, Blue ja Burn Energy Drink ja Burn Bajo Zero Calories ja Burn Energy Drink Original ja Original tossa. Joo, tää on ihan tätä paskaa, mutta nää kaksi on hyvää. Vittu, tää on muuten väärinpäin. Nyt se on oikeinpäin. Joo. Nää kaksi on ihan helvetin hyvää. Tää on nyt tää on ihan perushyvää. Joo, mutta tää on ihan tätä paskaa. ES, ai että. Tai Euroshopper Energy Drink. Ai että. Niin että voitte tulla vaan sanomaan Jonneksi, että kattokaa tuo noin, niin nyt voitte sanoa Jonneksi, kun mä täällä ES:ää pitelen täällä mun hyllyllä, koska ES on yksi mun lemppari energiajuomista ja niin tulkaa vaan sanomaan Jonneksi, mutta ihan vitun sama, ei se mua kiinnosta, koska niin ES on is the fucking motherfucking almost the best energy drink in the world ja niin tulkaa vaan sanomaan Jonneksi, koska muhan nimi on Mobiili Jonne, hehe. Sitten on mitä helvetin Living on the Edge Spam Energy Drink the Big Edition. Sitten on Shark Energy Drink, toi ihan tommonen, mistä hittarista ostettu. Mixed Upia löytyy ja sitten löytyy, vittu ei löydy kun näy. Butter Jungle. Ja toi on sinänsä ihan paskaa, ei maistu hirveen hyvälle ja sitten toi auttoi mulle saatana ripulin, niin ei toi kyllä helvetin hirveen kiva oo toi energia. Joo, mutta vittu tää on taas kestänyt aivan helvetin pitkään tää room setappi, ihan vitun sama. Antaa kestää vaan niin kauan kuin haluaa. Mutta niin nytten mä palaan tätä videota tässä poikki. Ja tää tulee muuttumaan tässä lähiaikoina aika paljon, että mä en tiedä, että mä oon nyt ostamassa uuden hiiren, niin kuin mä sanoin jo, ja uuden näppiksen, mutta mä en tiedä kumman mä ostan ekaksi, mutta aika varmasti uuden hiiren, sitten uuden näppiksen. Mutta pitää katsoa. Mutta eli unboxausvideota on pääkanavalla on tulossa lähiaikoina. Joten niin eikä se tällä kertaa nähdään seuraavassa videossa, moro.